Oli synkkä ja myrskyinen alkuilta täällä Tampereella, missä mä asun. Ja eihän tässä sitten muuta auta, kuin vähän nauhoitella taas video unboxeria. Eli tervetuloa tähän season 2 jaksoon 10. Tässä on laatikoita, käydään niitä taas 2 läpi. Ja tässä on tää maankuulu supersäkki. Joten niin eikä tässä muuta sitten sen kummempaa jaarittelua, kun että mennäänpä itse asiaan. Yes, mitäs meiltä tänään löytyy? Mitäs meillä on tänään menyyssä? Jaha. Aha, showtimea, veristä leikkiä, kannon tuotantoa. Oi, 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 kannon tuotanto, sehän on aina huippukamaa. James Garner elokuvassa veristä leikkiä. The Glitter Dome. Okei, mikäs tää tämmönen on? En mä tiedä, mutta Menahem Golan ja Golan Globus on sitten katsonut tarpeelliseksi tuottaa tämän. Vai onko se niitten tuottama vai vaan pelkästään levittämä? Who knows? En taaskaan ole nähnyt siitä. Don Johnson, kuoleman laukaukset, Dead Bang. Tänhän mä oon nähnyt. Joo, tässähän kyseessä on huippufilme kyllä. No ei nyt mikään huippufilmi, mutta siis oikein katsottava tämmönen rikostrilleri. Se on ohjannut John Frankenheimer. Ja pääosissahan meillä on hienosti Don Johnson, hieno kansi. Sinähän se on pumppuhaulikon kanssa heti kannessa, joo. Tää oli kai leikattu tää Suomi VHS, että sitähän löytyy sitten Jenkeistä leikkaamattomana DVD:nä, mutta eipä sitä DVD-hommasta sitten sen enempää. Mennään eteenpäin. Etusivun juttu, poliitikot seksikandaalissa. Se Paul Bartel-elokuva, okei, no niin. Tässähän on nimitekijöitä, siinä on Nancy Allen ja David Naughtoni. Joo, eli joo, tämähän voi olla hyvä. Not for publication, joo, tässä on varmaan tämmöisiä tuhmia vitsejä. Niistä minä pidän, hieno kansi. Joo, ja sekin oli kannon tuotanto, tai ei tuotanto, vaan levitys. Kannonin levitys, huippua. Sitten meillä oi, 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 vaaralliset kurvit. Jahas, jahas. Nopeilla autolla ja kaunilla naisilla on jotakin yhteistä. Vaaralliset kurvit. Westron Video International, Showtime-julkaisu. Kyllä, näyttäisi vahvasti kyllä niin kuin olevan tämmöinen niin kuin 80-luvun tissikomedia. Valmistusvuosihan on sitä parasta aikaa, 87. Oi, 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 oi. Okei, ikäraja on sallittu, mutta niin kuin sehän ei oikeastaan Suomessa todista mitään, koska niin kuin voi olla alastomuutta ja kiroilua ja silti olla sallittu Suomessa, vaikka niin kuin varmasti toi saattaa olla R-rated filmi kyllä USA:ssa. Älkää ottako mun sanaa siitä, koska mä en ole tiennyt, mä en ole tarkastanut sitä. Jaha, sitten meillä on kannon tuotantoa. Jälleen taas kannon tuotanto, Agatha Christie, ja hänet täytyy tappaa. Joo, siis mä oon kattonut tämän, me katsottiin silloin kannon keväässä niin paljon kannon tuotantoja, olikohan nyt 80 elokuvaa, yeah, we are crazy. Niin katsottiin 80 about kannon elokuvaa, ja tää oli näistä yksi näistä. Michael Winnerin ohjaama, siis mikä kyllä povaa hyvää, mutta siis tää oli niin saatanan tylsä, tää oli niin perkeleen tylsä. Tylsä niin kuin, no siis mitä voi odottaa Agatha Christieä, jos siinä lukee kannassa, niin minä en ainakaan ole mikään semmoinen Agatha Christie-dekkari-ihminen, että jaksaisin kyllä tämmöisiä niin kuin hirveän kauhean kauan katsella. Enkä tässä kyllä oli kyllä tiukka istuminen tää. Mutta niin kuin, joo. Hieno julkaisu kyllä. Muuten kyllä, vaikka sisältö onkin paska. No, autokoulun apuluokka. No niin, kuulostaapa tosi hauskalta. Maailman crazyin auto-opisto. No joo. Ja siitä kyllä kuvakin antaa ymmärtää, että tässä on varmaan tämmöisiä niin kuin isojen poikien vitsejä. Noni, K12 komedia, autokoulun apuluokka, Moving Violations, joo. Jostain syystä tää on tuttu, ehkä mä oon nähnyt sen joskus. Mutta tää on tätä niin kuin Showtimein tätä ei niin kuin painettu ja tarkastaman tarroja, joten tää julkaisuvuosi on varmaankin siinä ollut 86-87 huitteella sitten. Ei varmasti mikään yleisin kannon julkaisu, ettei ainakaan vaivaksasten liiku tuolla niinku maailmalla. Oho, tappajan silmin. No niin, hei, nyt löytyy. Ui, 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 ui. White of the Eye. Tämähän näytettiin tuo Cinemadromessa vähän aikaa sitten, tai no okei, monta vuotta sitten. Ja niin multa löytyy tää kyllä Blu-ray, White of the Eye. Se, mikä mua vittu ihmetyttää tässä helvetisti, on se, että tätä on mukaan niin kuin joku
7 minuuttia, kun tätä on niin kuin tietojen mukaan leikattu tätä, mutta siis tämä ei ole mikään älyttömän raaka. Tätä siis, jos se pitää paikkaansa, niin siitä kyllä puuttuu niin kuin kokonaisia kohtauksia sitten ja paljon, koska niin kuin, en tiedä, miten tämä voisi olla niin paljon leikattu, mutta niin kuin mä aion ottaa kyllä selvää. Hieno kansi. Ja Kannon tuotanto tämäkin. On kylläpä nyt tärppäs haaviin kyllä niin kuin uskomaton Kannon potti. Nice. Mutta siis ihan hyvä filmi, ehkä vähän vaatii sillain tiettyä mielentilaa, kun sitä alkaa katsoa, mutta niinku, why not? Ehkä niinku vähän liian kova maine siihen nähden, minkälainen filmi se nyt sitten onkaan, en mä tiedä. Älkää mua kuunnelko. Katsokaa itse. Wilde ja Jack tulee takaisin. James Spader, Synti ja Kip. Joo. James Spaderihan on kyllä hyvä. Jostain syystä tämä taas tuntuu tutulta. Mä oon ehkä nähnyt tämän, mutta ei sano kyllä yhtään mitä. En muista, että olisi. Mutta niin kuin, siis ehdottomasti kyllä tosi tuttu videovuokraamotitteli on tämä. Joo. Jahas. Vihollinen vuoteessa. Niin nämä on just näitä, tiedätkö, niin kuin 90-luvun alun näitä tämmöisiä eroottisia trillereitä. Voi vittu. Julia Roberts, no joo, ei siinä mitään, onhan se nyt ihan hyvä näyttelijä, mutta näin. Joo, eroottinen thrilleri, nämä on semmosia justiin niinku, no kyllä te tiedätte, just semmosia. Semmosia niinku hohoja, semmosia mitä tulee telkkarista ja katsotaan nyt, kun ei, jos ei muutakaan ole. Mikäs tää tämmönen on? Mustafa Akkad ohjaus, eli siis Mustafa Akkad on paremmin tunnettu Halloweenin tuottajana. Joo, eli valmistui vuosi 80, pituus 2 tuntia 40 minuuttia, niin kuin, ei saatanan, give me a fucking break. Eli tää on joku siis tosi mammuttimainen sota-elokuva sitten ilmeisesti. Et oho, siinä on Oliver Reedkin. Joo, Anthony Quinn, no ainakin laatunäyttelijät. Juu, ihan kiinnostava. Jaha, Jane Seymour, Omar Sharif, passivapaute. Oho, jaa. Ei. No, tää on varmaan joku tämmönen thrilleri justiin. 89, niinku nothing special, nothing to see, move on. Sitten tappava palvelu. Oi, naha, jaha, mikäs tää nyt on? Tyttöjen puhelinpalvelun piti kiihottaa seksuaalisia fantasioita. Ei murhanhimo. Jaa, siellä sitten on tämmönen joku klovnipukunen äijä, mikä tappaa, ja siellä heti ylähylly on takakannessa. No niin, tää on heti kiinnostavampi, vaikka aihepiiri on vähän samanlainen kuin tässä vihollinen vuoteessa tai tässä passivapaute. No ei, en mä tosta tiedä, mutta tästä vähän niinku samantien, mutta heti paljon raflaavampi aihe ja niinku takakansi, if you know what I mean. Joo. Sitten, mikäs tää tämmönen? Rooftops, kattojen kasvatit. Jaha. Heidän elämänsä oli täynnä musiikkia, intohimia ja vaaroja. Boring. K14, eli tää on tämmönen joku nuorisodraama ilmeisesti. Sikäli mikäli mä oikein osaan niinku sellainen rivien välistä noita kansia lukea. Dixie Lanes. Jaha. Pikkukaupungin kadut. Tää on selvästi joku hupikuva. Amerikkalainen pikkukaupunki 1945. Toisen maailmansodan sankarit palaavat juhlittuna voittajana. Ja vastaanotto on sen mukainen. Joo, ja sitten alkaa tapahtua kaikkea hastua. Joo. No, pituus on ainakin sillain ihan siedettävä. 1 tuntia 23 minuuttia. Se on ihan hyvä. Sitten P taas. Ei vittu. Agatha Christie taas. Ei vittu, tääkin me katsottiin. Siis nyt mä jo sekoitin. Nyt mä sekoitin, että kumpi Agatha Christie Kannon tuotanto se oli, mikä me katsottiin. Vai oliko se nää kummatkin? 10 pietä ne. Se kyllä saattaa olla, että tätä me ei katsottu. Koska sitä ei ollut saatavilla. Ehkä tää nyt sitten pitää katsoa, koska kaikki Kannon tuotannot pitäähän tietysti kaikkien sivistyneiden ihmisten katsoa. Mutta niinku my gosh. Tää vaikuttaa ja tuntuu tylsältä kyllä tää. Tää pätkä, saas nähdä, koska minä vuosituhannella toi tulee katsottua. Ja sitten meillä on kasvoton tappaja, Phantom of the Mall, Erik. Tää, Phantom of the Mall, Erik's Revenge. Okei, okay, who the fuck is Erik? Pitäisikö mun tietää niinku Erik? Niinku, onks tää Erik vähän niinku Freddy ja Jason? Mutta niinku, ei, siis niinku Phantom of the Mall ei ole Freddy tai Jason.
Tää oli varsin keskinkertainen slasheri. Ja siis tää oli ihan saatanasti leikattu vielä tää VHS, vaikka... No okei, on tää verinen filmi, mutta niin, kyllä niin kuin Showtimein sakset on kyllä varman päälle tässä tapauksessa kyllä heilunut sitten. Että tässä filmissä, tässä kasetissa ei ole kyllä mitään katsottavaa. Että jos te löydätte uusalaisen DVD, mikä mulla tuossa hyllyssä on, niin kyllä se kannattaa katsoa. Mutta niin kuin tätä VHS en suosittelisi kyllä niin kuin kenenkään katsottavaksi, koska niinku se on sen verran tökkivää matskua tämä. Tarvii joskus tehdä tästä semmoinen hauska sensuurivideo sitten tonne Video Butcher. Oi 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 oi, Amityville kirous. Oi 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 oi. Jumala on ehkä unohtanut Amityvilleen talon, mutta paholainen ei. Moneskos tää nyt on? Amityville kuuluu. Olisiko tää sitten neljäsosa Amityville, koska sehän on se saatana riivaama, oli kolmasosa. Kyllä tää on varmaan neljäsosa. Joo, en nyt tiedä, onko mä edes nähnyt tätä. Mutta kyllähän Amityville 1, 2 ja 3 on tullut nähtyä, ja aika paskojahan ne on kyllä. Niin kuin ihan suoraan sanottuna, niin kuin, jos niin kuin oikein aletaan katsoa. Mutta sitten tässä meillä on huippuleffa. Year of the Dragon, Michael Cimino'n filmi, eli siis tämähän oli sitten pari vuotta ton Heaven's Gate-flopin jälkeen Ciminion seuraava filmi, ja tää on kyllä itse asiassa aika hyvä, tää on aika tämmönen jalat maassa rikosfilmi, ja tota noin, niin Mickey Rourke on siinä pääosissa, ja tässä on hyvää settiä kyllä. Että niinku jos te et ole nähnyt, niin kannattaa ehdottomasti katsoa. Ja se suomalainen DVD, vaikka miksi mä puhun DVDstä, mutta se on tosi luokattoman paska se Scanboxin DVD. Että tästä kyllä ehdottomasti kaivattaisiin niinku kunnon laadukasta Blu-ray-julkaisua. Nämä on niinku sellainen tosi miesten leffa-ilta nautiskelu. Ja sitten Beach Fever oli viimeisen tässä Showtime-boksista. Ja kyllä tämä oli jo tuotu hyllyssä. Mä oon varmaan käynyt tämän läpi. Eli siis kyllähän tässä niinku oli... seksikomedia lapsille, ja tässä on kyllä ehdottomasti oikein hyvät takakannet, kyllä. Näin sitä filmiä myydään, ottakaa oppia, jos perustatte videolevityslafka. All right, mennään eteenpäin. Eteenpäin, niin saadaan tää video kuvattua. Sitten meillä on seuraava laatikko. Katsotaas, mitä täältä löytyy sitten. Oi, oi, Atlantiksen mies. Tässä on tää jätkä tosta, satana, siitä TV-sarjasta Dallasista, kun siinä. Joo, mikäs tää tämmönen on? Tää ei varmaan ole sukua niinku Atlantis Interceptorsille, valitettavasti tää filmi. Mutta niinku hyvältä, ei näytä kauhean hyvältä kyllä tämä. Ui, ui, Atlantiksen mies. God damn, hot damn. Joo, Patrick Duffy. Sitten, mikäs tää? Ja toinen TV-tähti, Joan Collins, paholaisen lapsi. Tämähän oli Dynastiassa, ellei mä väärin muista. Ui, siinä on niin nice cleavage. Joo, ei huonompi kinkku, mutta mä pahoin pelkään, että kyseessä on niinku, nää kummatkin varmaan tommosia paskasia lasten, ei lastenfilmiä, kuin TV-elokuvia. Ui, mutta sit tulee kova. Frankenstein ja vampyyrin kos. Eli Hammer-tuotantoa saakeli Magnum-videon julkaisuna. Tästähän on toinen julkaisu, Star-video, mikä on huikeasti harvinaisempi. Ja aika ok, Hammer-elokuva. Mutta mä en kyllä tiedä, mistä tää suomenkielinen nimi tulee. Frankenstein ja vampyyrin kosto, koska niin kun, ei tässä mun mielestä ole vampyyriä. Tässä ei todellakaan ole vampyyriä. Kyllä siis niin kun, tää Frankenstein siinä oli. Ja se rakentaa hirviö siellä vankilassa. Sikäli mikäli mä oikein muistan, mutta niinku vittu vampyyriä ei tässä elokuvassa oo. Ja tylsä tympee kansi tää. Tää on justiin näitä Magnum-videon vedätyksiä. Eli siis niinku jostain ulkomaisesta kirjasta tai jostain revitty tää kansi. Ja sitten niinku sellaisenaan niinku julkaistu Suomessa. Eli tämähän kansikuva ei mitenkään liityt kyllä tohon leffaan. Mennään eteenpäin. Se Eski-aukeaman tyttö. Oho, jaha, tää on tämmöstä. No joo, tää voi olla romantiikka, joo. I married a centerfold, okei. Okay. Well, good for you. Sitten Horror Express. Mä en tiedä, mikä tässä leffassa on. Että tää on julkaistu Suomessa niin monta kertaa. Siis varmaan niinku 8 eri julkaisua on tästä leffasta. Ei tää nyt niin hyvä on, vaikka tää on ihan ok, mutta en mä nyt sanoisi, että tää pitäisi niinku, tää ansaitti Suomen kokoisessa maassa niinku niin vitusti julkaisua, kun tää on saanut. Mutta niinku jos te ette ole nähnyt, tää on varmasti niinku helppo löytää kyllä niinku VHS-nä, niinku mikä versio nyt vaan. Ja tää on kohtalaisen yleisin tää Magnum video. Sittenhän niitä on Star video julkaisua, whatever, että niin kun, kyllä niitä piisaa, mutta niin kun,
Se on ihan katsottava filmi, kannattaa tsekata. Sitten. Oho, nyt on hienosti. Puukko mahassa, puukko rinnassa kiinni. Se hieno, kyllä hienosti piirretty tää kuva. Kyllä, nice. Aika. Se oli odotettu viikonloppu, joka päättyi yllättävään painajaiseen. Holy shit, holy motherfucker. Viisi naista tapaa entisiä opiskelijatovereita toisensa viikonlopun merkityksellä yksinäisellä saarella. Kuulostaa hyvältä. Five desperate women. Noni. Jep. Takaa ajo. Vakkarisiin. Alistair McLean. Lupaa tylsyyttä. Joo. Ei sano mitään mulle. Ja Bronssisusi. Eli tämähän on Romanos Cavalettin ohjaama. Siis tämän... Mikä helvetti? Siis Cavolini. Siis tämän, mikä on Nightmarein ohjannut tää leffa. No, tää nyt oli ihan semi-katsottava filmi. Mä oon tän nähnyt kyllä varmaan parinkin kertaa. William Falconetti Smith on siinä. Ja sitten jahdataan jotain huumeita ja tällä. Että jos on tämmönen tylsä sadeiltapäivä, niin katsokaa se silloin, mutta ei nyt, siihen kannata nyt, siihen niinku, tiedätkö, kaikkia rahojansa sijoittaa siihen kyllä. Sarahin voima, helvetti, niinku, käsittelinköhän mä tämän jo aikaisemmin? Kyllä mä varmaan käsittelin. Initiation on Sarah, on tää varmaan ollut, joo. No okei, siinä on nyt toinen sitten, semmoinen hieno homma. Kaupungin kauhut, oi, Boss Nigger, tähän löytyy sillä nimellä. Boss Nigger, täällä mulla on toi toinen julkaisu, Harley-video julkaisu, mutta hei hetkinen, nythän mulla on tää Magnum-videonkin julkaisu. Sorry, vittu jees. Fred Williamson ja William Falconetti Smith. Noni, tässä on kova blaxploitaatio-westerni, eli siis Fred Williamson taitaa olla se on palkkiometsästäjä, joka ryhtyy sitten kaupungin kauhuja vastaan taistelemaan. Oikein katsottava bläkkäri westerni. Ja sitten, oi, tehtävä tapa. Mikä tässäkin leffassa on se, että tää on julkaistu helvetin monta kertaa Suomessa. Eli se oli toi tehtävä tapa, niin tässä on huikeesti hienommat kannet tässä Kalsor-videon julkaisussa, kun taas tässä Magnum-videon julkaisu. Tää on niinku tosi tylsän näköinen. The Specialist, The True Story. Ei se ole tämän leffan nimi. Miksi se lukee The Specialist? Mitä vittua? Mitä vittua? Niin kuin ärsyttää tämmöiset satana ihmevedot. Niin kuin. Oikeesti. Niin kuin, siis, jos mun leffa on niin kuin Project Kill, niin en mä kirjoita siihen kanteen The Specialist. Ja otan vielä se jostain kirjasta. Niin kuin se. Vittu, mitä paskaa. Ui, lohikäärmen paluu, ai saatana, aitoa titaanin kovaa karateja, tää löytyy jo hyllystä, mutta perkele, se on oikein niin vitun isolla tää, niin saatanan isolla tää nimi, niin kuin, vittu se vie puolet kannesta, lohikäärmeen paluu, saatana, Bruseleen aloittama lohikäärmesarja jatkuu nyt entistä vauhdikkaampaan, potkut lentävät ja miestä kaatuu kuin heinään, kun nämä tappavan taidot taitavimmat tyylittelijät tekevät tehokasta työtään, Bloody Fists, niin joo, tää on Bloody Fists. Mutta hetkinen, siis Magnum-video on julkaistu Bloody Fistsin niin kuin kahdella, eli siis tossa on veriset nyrkit, ja sitten on vielä lohikäärmen palu. Ei, tässä on kyllä joku sekaannus. Ei mun mielestä Magnum-video kahta kertaa ollut julkaistu Bloody Fistsin. Okei, tää on asia, mikä tarvii ehdottomasti varmistaa. Ja naarashäkki, no niin, tää oli kolmas naarashäkki, mulla on hyvä juttu. Saakeli, naarasnäkkiä kyllä nyt piisa. Mutta otetaanpas tästä seuraavaksi. Oi, naarasnatsit! Saatana, tätähän ei vielä ollut kyllä. Niin kuin, nyt on kova nimi ja nyt on kova kansi. Tämähän oli se Fraulais in Uniform. Eli tämähän on DVD-näkin julkaistu Suomessa. Ja sitten tämä taitaa olla Arrow Video vai 88 Filmsin julkaisu Englannissakin Blu-rayna. Eli kyllähän tätä filmiä kyllä löytää. Mä en oo tainnut kyllä katsoa tätä, mutta nyt on kyllä korkea aika kyllä niin kuin katsella tämä. Itse on kyllä niin kuin tosi provosoiva kansi, että niin kuin en kyllä usko, että mikään julkaisija kyllä enää tänä päivänä printtaisi tommosta kyllä niin kuin videovokraamaan siinä lapsia narraamaan. Oh shit, joka paikka on höylä. No niin, tämä mies höylää ja fiilaa, kunnes kaikki kyllä naiset on hoidossa. All right, no niin, joo. The Ups and Downs of a Handyman. Tää se luokka, seksikomedia. Näyttää laadukkaalta. Joo. Chipburin kylässä. Onkohan tää joku brittiläinen filmi? No, todennäköisesti.
Joo. Muutama vielä ennen supersäkkiä. Huijarit. No niin. Anthony Quinn, Corin ja Clary. Joo. Varmaankin jotain 70-luvun loppu on tämä komedia sitten kuvattu. Joo. Hieno tommonen akuankkafontti tossa. Huijarit. Rantavahdit. No, tässä ei ole kyllä ihan kauheasti revitelty kyllä niin kuin kansikuvaa tehdessä. Kuvan kaunit rantavahdit valmiina pelastamaan, ja jos jostain syystä mieltä tuntuu unohtuneen uimataito. Ei tissiäkään takakannessa. Summer Fantasy. Vaikuttaa hyvin keskinkertaista. Ja sitten hei, Bloody Kids. Olikos tää se toiselta nimeltään Zero Population Growth? Ei, mä varmaan... Tää on joku varmaan kuin draama-elokuva, mutta niin kuin, you bloody kids, kun leikestä tulee totta. Joo, hyvin yleisiä Magnum Videon kasetteja. No oli tossa pari ihan hyvää, mutta niin kuin, esimerkiksi Naaras natsit, mutta niin kuin, aika tommoista, ei mitään niin kuin semmosia, tiedätkö, niin kuin, ei mitään kotio kirjoitettavaa kuin näistä. The Vegas Strip War, kovat panokset. Oho, Mr. Miyagi, saatana, nyt on kyllä kovaa, se varmaan voi tehdä, jää, kadatella, saatana, tossa, seuraavassa kuvassa, mitä tossa tapahtuu, se vittu potkaisee munaan, vittu tuolta lentää mulkku suusta ulos, kun se potkaisee, vittu niin kovaa kurkipotkulla, joo, mutta niin kuin tää selitys oli varmaan oikeasti kiinnostavampi, mitä mä just kerroin, kuin mitä tässä elokuvassa, mitä tässä tapahtuu, joo. Siinä oli kuulkaas tämä Magnum-laatikko, ja sittenhän meillä on supersäkki, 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 supersäkki. It's back. The supersack is back. Käydään tänään pari filmiä läpi supersäkistä, koska te olette olleet niin kilttejä, että tosi paljon painatte tykkään nappia tuossa niin kuin tässä videon alhaalla. Ja jos tää on YouTubessa, että painatte peukkua varmaan niin kuin siellä ylöspäin. Ja jaatte varmaan kaikille kavereille, vai mitä. Niin kuin. Pistäkää oikeasti tykkää tai näitä eleitä, koska sitten mä tiedän, että joku oikeasti katsoo tänne asti näitä videoita. Ja se lämmittää mun tota noin, niin sydäntä, oikeasti. All right. Frankenstein ja vampyyrin kosto. Oi. Niin, täällähän vittu. Oi vittu. No niin, saatana. Miten perkeleissä voi olla vittu sama leffa vittu. Mutta katsotaas nyt. Oi vittu. Verrataan nyt näitä kansia. Kumpi nyt on hienompi? Minusta tämä on kyllä huikeasti hienompi. Ei tämäkään nyt mikään kansitaiteen niin kuin mestariteos on, mutta niin kuin kuitenkin tässä on tämmöiset hienot verta valuvat tekstit ja sitten huom, ei missään nimessä heikko hermoisille. No joo, se on kyllä totta. Oi vittu. Kuuluisan Hammerin kauhuelokuva tuntunut. Tuotannon viimeisin jännityslataus. Perinteinen Frankenstein-tarina filmattuna nykyaikaisen elokuvatekniikan sallimin loistelijan tehostein, jotka saattavat olla liian jännittäviä herkille katsojille. Elokuva on kielletty lapselta. Väri-elokuva, suomenkielinen tekstitys. Kyllä, se on Star Video. Tää on aika harvinaista kamaa, kyllä. Star Videon katalogista. Eli Star Videohan julkaisi montakin Hammer-filmejä ja sitten siinä on Frankenstein. Ja tässä tulee toinen. Oi vittu kapteeni Kronos vampyyri metsästä. Ai perkele. Hei, mulla oli siis sama leffa löytyy, vittu, se on tossa suoraan heti Death Race 2 tonnisen alla. Siinä on kapteeni Kronos vampyyri metsästä, mutta tämä kappale tuolla, niin se on valitettavasti betakasetti, jota minä en pysty toistamaan. Joten tässähän nyt oli pakko hommata tämä VHS. Ja hei, tässähän on hienosti. Huom, ei missään nimessä heikkohermaset. Täällä on vähän pienemmällä tässä. Huom, ei missään nimessä heikkohermaset. Tämä on ilmeisesti vähemmän niin kuin haitallinen heikkohermaset tämä, koska se on noin pienellä toi teksti. Joo. No niin, kapteeni Kronos. Joo, tässä ei paljon takakansitekstiä ole. No on siellä vähän, mutta niin kuin hienosti pistetty monta stilliä kyllä leffasta. Perinteisen bla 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 tiivistuntunut shokkielämys, jonka kalvatut pihdit eivät irrota katsoja
otteistaan hetkeksikään. Joo. Kapteeni Kronoshan on julkaistu kyllä, niin kuin Star Video on julkaistu sen 2 kertaa. Ja siinä toisessa julkaisussa on paljon hienommat sotteet, piirretyt kannet, maalatut kannet. Harmi kyllä, tämä ei ollut se versio, mutta niin kuin kuitenkin sekin tarvii kyllä ennemmin tai myöhemmin hommata. Mutta tätä ei mun tietääkseni ole julkaistu kuin näillä kansilla. Paitsi sitten, jos ei oteta tätä Magnum-videon julkaisua huomioon, niin sitten se, ne olkoon sitten ne julkaisut tässä. Tästä filmistä Suomessa, mutta Star Video on julkaissut vaan kerran. Huhhuh, jes. Siinä hei, tämmönen VHS-meri tällä kertaa. Ja sitten, mulla oli tää tässä, joo, ei. Se oli vahingossa tuossa esille, koska mun pitäis kannata siitä pari juttu. Noniin, mutta. Semmosia. Palataan ensi kerralla uusiin kasetteihin. Moro!